Savonia Simulaatiokeskus on laaja kokonaisuus, joka sisältää 3 full-scale-simulaatioharjoitushuonetta, 3 kontrollihuonetta, useita debriefing-huoneita, useita skillstation- ja luokkahuoneita sekä varastointi- ja valmisteluhuoneita. Savonia ammattikorkeakoulu on yksi Suomen suurimmista ammattikorkeakouluista. Opiskelijoita Savoniassa on lähes 6000 ja kansainvälisiä tutkinto-opiskelijoita on tullut jopa 20 maasta. Kontrollihuoneista on hyvä näkymä harjoitushuoneisiin ja niistä ohjataan tallennusta sekä potilassimulaattoreiden toimintaa langattomasti. Nordic Recorder-tallentimet tallentavat harjoituksen kuvat, äänet sekä potilassimulaattoreiden tapahtumat debriefingia varten. Simulaatiokeskuksen suunnittelussa on painotettu helppokäyttöisyyttä, monipuolisuutta sekä joustavuutta tilojen suhteen. Oppimiskokemuksesta on pyritty saamaan mahdollisimman miellyttävä, mutta myös tehokas. Keskuksessa on 3 Nordic Recorder-tallenninta, 10 kameraa sekä useita Nordic Debriefing-yksiköitä. Debriefing-huoneita on eri kokoisia, jolloin katseluhuone voidaan valita aina ryhmäkoon mukaan. Valitse luotettava kansainvälinen yhteistyökumppani myös sinunkin simulaatiokeskusprojektiisi, jolloin varmistat, että keskuksesi valmistuu ajallaan ja lopputulos on laadukas.